Paljon onnea vaan. Menee se. Tervetuloa Traders Clubin 5-vuotisjuhlajakson pariin. Täällä Jukka ja Tuomas on jälleen kerran taas keskustelemassa markkinoista ja siitä, että miten me saadaan susta parempi tradaaja. Tämä nyt on vissiin jakso 217 ja ollaan tässä jo 5 vuotta pungerrettu. Sillähän, mä en tiedä, onko tämä nyt se eksakti päivä, just kun aloitettiin 5 vuotta sitten, mutta joka tapauksessa 5 vuotta sitten huhtikuussa ja huhtikuun alussa nimenomaan me tehtiin ensimmäinen TC-jakso. Siinä on vähän äijät vähän muuttunut, vähän on setappi muuttunut ja vähän on kalusto muuttunut ja kaikki muukin, mutta samaa tekemistä on ollut kumminkin tämä 5 vuotta. Säkin oot tässä veivannut jo aika paljon. Tuossa just katsottiin ennen kuin kuvattiin ja otettiin itse asiassa tähän teillekin ihan näytille, niin sulla on 1700 veiviä tullut vedettyä tässä 5 vuoden aikana, kun ollaan Traders Clubia ja sun näkemyksiä ja sun treidaamista seurattu tässä sarjan aikana. Joo, oikeastaan hieman yllätti toi kauppojen määrä, että noin paljon tullut noita eri kauppoja otettua. Toi tarkoittaa käytännössä sitä 1725 ostoa ja myyntiä yhteensä, eli siitä tiputaan sinne suurin piirtein 850 tradeen, kun yhdessä tradeissa on aina osto ja myynti, mutta siinä vielä jos mennään tarkemmin, niin usein saattaa olla, että joita on ostettu 2 erässä, myyty parissa erässä, jolloin ehkä se todellinen trademäärä on lähempänä 700. Sekin on aika paljon loppupeleissä, eli jos se laskee vuositasolla, niin 140 tradea per vuosi, eli semmoinen 2,7 per viikko. Eli aktiivisesti ollaan tehty kyllä swing tradausta, mitä tuossa alkussa on tehty, ja ehkä toi käyrä näyttää just siltä, miltä sen pitääkin näyttää, että tasaisesti mennään koko ajan pikkuhiljaa ylöspäin ja ei oikeastaan väliä sillä, että mihin suuntaan markkina menee. Niin kuin näkyy, meillä on tuossa muutama karhumarkkina ollut ja tuossa 2022kin salkku jatkoi ylöspäin menoa sillä aikaa, kun indeksit meni alaspäin. Tämä on kyllä ihan loistavan näköinen tämä graafi, että tässä on monet ehkä silloin alkuun ainakin epäili sitä, että onko mahdollista edes tehdä ylituottoa markkinoihin nähden, että jos tekee näin aktiivisesti kauppaa, että useinhan se on se semmoinen ehkä yleinen, ei nyt voi sanoa harhaluulo, mutta ainakin oletus siitä, että jos käy kauppaa paljon, niin sulla on niin paljon kuluja, että sitten tavallaan tämän tyyppinen graafi olisi täysin mahdoton saada, mutta kyllähän sä oot totta kai tässäkin kuluja maksanut ja säkin vedät nykyään ihan normaalilla niin active trader-asiakkaan hinnastolla tätä, että silloin kun sä olit töissä täällä, niin alkuun saattaa olla, että siellä oli jotain, pääsit vetää tuolla henkilökuntahinnastolla, mutta jälkikäteen sitten, kun tässä on kumminkin monta vuotta sen jälkeen vielä vedetty, niin ihan normaalilla asiakkaan hinnastolla ja silti näin kova suoritus, niin se kyllä ansaitsee ainakin meikäläiseltä uploadit tässä vaiheessa, että ihan ok suoritus. Ihan ok. Tosiaankin 4,5 kertaa toi indeksin tuotto, jos indeksinä pidetään SP500-indeksiä vertailussa, niin se on ihan kyllä hyvä. Ja nyt kun usein ollaan tosiaan kyselty niistä kuluista, niin mä ajattelin näyttää vuosikuluraporttia, joka kaikille tuonne Nordentin palveluun on ilmestynyt viime vuoden osalta, niin sitten voi käydä katsomassa sitä omaakin vuosikulua, että minkä näköinen se on ollut siellä. Eli sieltä tosiaankin näkee, että viime vuonna komissioita on maksettu tuommoinen yli 600 €, ja sitten taas on nyt rahoitusvälinekustannuksia, eli lähinnä ne liittyy noihin viputuotteisiin ja niihin liittyviin kuluihin, eli vaikka jos sitä pitää yön yli, niin siinä tulee tiettyä kulua sen tuotteen kautta, niin sitä kautta tulee sitten noin rahoitusvälinekustannukset, eli yhteensä yli 700 € kuluja, joka loppupeleissä näin pienessä salkussa, joka on nyt tuommoinen 8000 €, niin on aika paljon. Eli käytännössä tuommoinen 10% hävitään pelkästään kulujen kautta tuossa vuoden aikana. Ja sekin vaan ehkä niin kuin todistaa sitä, että kun salkkukäyrä kuitenkin on nouseva, niin huolimatta niistä suhteellisen korkeista kuluista, mikä liittyy näin aktiiviseen kaupankäyntiin, niin kuitenkin se on hyvinkin voitollista tekemistä. Ja ne ajoitukset onnistuu suhteellisen hyvin siellä salkussa, kun salkkukäyrä on vuodesta toiseen aika tasaisen nouseva. Jos nopealla matikalla laskee, niin se, että sulla menee jo 10 pinnaa heti kättelyssä tavallaan sitten niin kuin per vuosi niihin kuluihin. Sitten sen jälkeen, jos keskimääräinen tuotto indekseissä 7 pinnaa, niin sitten siitä ehkä sillä niin kuin pyöristäen pitäisi saada se vähintään 17 pinnaa, jotta sä pääsisit siihen ylituottoon.
Ja sitten totta kai se, että kun nyt on ollut vielä kovia vuosia pörssissä, ei toki ihan joka vuosi, tässä on 5 vuoden sisään sattunut, niin kuin sanoitkin, niin karhumarkkinoita myös, mutta se, että kun sä oot saanut myös karhumarkkinassa tehtyä tuottoa, etkä mennyt miinukselle niin kuin indeksi, niin silloinhan totta kai, vaikka sä teet kuluilla sitä tappiota, niin sä saat heti myös kaulaa siihen, jos sä pystyt sun näkemyksellä tekemään parempaa tuottoa kuin indeksi. Joo, ja tässä pääomaltaan pienessä salkussa korostuu vielä se, että kulut on kuitenkin suhteellisen korkeat tässä, eli käytännössä kun mennään edelleenkin se niin kuin minimikuluissa, niin ne pääomat, mitä sijoitetaan kerrallaan, nyt kun ne on vähän yli tonnia, niin voisi hyvin olla moninkertaisesti silti oltaisiin siellä minimissä edelleenkin. Eli käytännössä jos pääomat olisi suurempia tässä, hieman vaikka 3-kertaiset, 5-kertaiset, niin silti kulut olisi samankokoisia, eli suhteellisesti kulut olisi pienempiä. Mutta mun mielestä tämmöisellä alle 10 tonnin salkulla on niin kuin realistista näyttää myös katsojille sitä, että jos mietitään sitä, että se oma treidisalkku, sen pitäisi olla vain pieni osuus siitä sijoitettavasta pääomasta, niin tällaisella pienemmälläkin summalla pystyy tekemään ihan hyvin ylituottoa. Mutta siirrytään seuraavaksi katsomaan sun salkun 5 vuoden kehitystä. Mä en tiedä, ollaanko me koskaan itse katsottukaan niin pitkälle, koska sun salkku tuli tarkasteluun vasta myöhemmin jossain vaiheessa. Mä luulen, että me ollaan 3 vuotta vasta seurattu tätä sun salkkua. Niin haluatko kommentoida sitä, että mitä siellä on tapahtunut 5 vuoden aikana? No joo, siinä oli silloin kun aloiteltiin sun kanssa tekemään tätä Traders Clubia, niin mullahan ei ollut varsinaisesti ihan niin aktiivista otetta markkinaan. Mä vasta tavallaan ehkä silloin opettelin tätä koko tavallaan niin kuin treidausaspektia tai aktiivisempaa otetta koko sijoittamishommaan, koska kyllähän tätä voi tehdä sillä niin kuin indeksipuolella ja samaan aikaan myös vähän ottaa pikku veiviä sivussa. Mulla oli ehkä sen tyyppistä enemmän, että aina jos löytyy joku hyvä pelipaikka, niin iskettiin silloin kiinni ja sitten mulla oli tavallaan niin kuin hirveästi semmoisessa. Mulla oli jotain osinko-osakkeita joskus back in the days ja ollut paljon enemmän niin kuin rahastoja ja kaikkea muuta, mutta sitten ehkä niin kuin sun myötä niin mä oon jotenkin niin kuin alkanut oppimaan ja opiskelemaan ylipäätään tätä koko niin kuin aktiivisempaa puolta sijoittamisesta ja helkkari hauskaa ollut, että nyt kun tässä katsoo tätä kurssigraafin 5 vuoden ajalta, niin eihän tuossa niin kuin ihan hirveästi kovempaa tuottoa tehty kuin indeksi, mutta mä väitän, että mulla on ollut hauskempaa kuin se, että mä olisin laittanut vaan kuukausisäästöllä indekseihin, että mulla on jotenkin aina ollut vähän se, että paljon kivempi vaan niin kuin tehdä itse näitä juttuja kuin se, että antaa sen vaan rullaa jotenkin automaattisesti. Ja totta kai nyt tässä, kun sunkaan kun puljaa joka viikko, niin tässähän saa aika hyvin insightteja niin kuin markkinasta ja ehkä jostain ihan hyvistä pelipaikoistakin. Niin toivon mukaan tämä tästä nyt lähti serkaneen, että nyt tämä 5 vuoden käyrä ei ole ihan niin mairitteleva. Mä väitän, että tuossa ehkä silloin joskus 21 me taidettiin ehkä alkaa seuraa mun salkkuu, koska muistan, että siellä oli tehtiin joku jaksokin otsikolla, että Tuomaksi salkku -20 tonnia. Se oli just näitä päiviä, kun tultiin ihan hirveästi tonttiin tuossa, mutta tähän mennessä on ollut hauskaa, ei ylituottoa varsinaisesti, ja tradejakin kumminkin 762 tapahtumaa ollut, että sitten siitä kun jakaa sen 2, että saadaan ne ostot ja myynnit pois, niin kyllä se niin kuin aika monta veiviä on tullut tässä vuosien saatossa tehtyä, vaikka se ei olekaan ihan niin aktiivista kuin sulla, ja siihenkin kulut huomioiden, toki mulla on se henkilökuntahinnasto, mutta mä en haluaisi uskoa, että se on ihan niin paljon vaikuttanut siihen, koska itsekin teen aina vähän semmoisia niin kuin sanotaan näin, että niin kuin normaalikokoisia tradeja, että en ole mitään semmoisia niin kuin 100 euron osakebetsejä heittänyt ikinä, vaan että ne on aina niitä niin kuin tonnin luokkaa tai siitä ylöspäin. Luulisin, että ehkä just sillä omalla tekemisellä pystyn vähän näyttämään, että tämmöistä se myös voi olla, että vaikka ei ehkä ihan niin aktiivista kuin sulla, mutta joka tapauksessa sillä niin kuin voitollista siinä mielessä, että ei ainakaan niin kuin mennyt 0 alapuolelle toi graafi tässä 5 vuoden aikana. Joo, eli se tarkoittaa sitä, että kun kulut otetaan pois, niin periaatteessa siinä mielessä olet viitannut markkinan kuitenkin, eli ajattamalla onnistunut siinä omassa tekemisessä. Kulut on vaan sitten tuonut sen samalle tasolle indeksin kanssa. Aika lailla just noin. Joo, mutta ehkä tässä viimeiset 5 vuotta ollaan opiskeltu yhdessä tätä markkinaa ja treidaamista ja mietitty, että minne markkina voi seuraavaksi mennä, niin ehkä tässä on jotain insightteja niin kuin oppinut ja seuraavat 5 vuotta niin voi olla sitten vielä selkeästi voitollisempaa tekemistä. Kyllä. Itse asiassa just pitääkin mainita, kävin salilla eilen ja siellä yksi kaveri tuli taas morottaa sillä ja kiitteli paljon sisällöstä ja sitten vaan niin kuin vähän aikaa puitiin sijoittamisesta, niin se on jotenkin ihan hirveän hauskaa ollut, että me ollaan voitu sillä tosi aktiivisella näkemyksellä ja otteella ja sitten mä ehkä en niin aktiivisella otteella, niin ollaan pystytty tarjoamaan sitten myös katsojille, koska hän oli sitten indeksisijoittaja ja hän silti katsoo meidän sisältöä, niin hirveän kiva kuulla se, että vaikka sä et ole välttämättä itse mikään niin kuin päivätreidaaja, niin sä silti saat jotain irti tästä, mitä me niin kuin tehdään täällä niin kuin katsojien kanssa viikosta toiseen. Se on loistava kuulla.
Viime jaksossa me puhuttiin niitä työllisyystilastoja ja varmaan osittain myös siitä syystä saatiin toi tommonen isompi vihreä kynttilä, joka sitten ponnautti meidät seuraavan kerrokseen, mutta siitä lähtien niin sen jälkeen ei oikein viikon aikana tapahtunut juuri mitään. Että pörssi on nyt hiljentynyt, onko se, että kesä lähestyy vai mikä homma, että ei oikein mitään niin kuin merkittävää tapahtumaa nyt ainakaan viikolta raportoitavista SP500 puolelta. Joo, oikeastaan tuossa oli tietysti nuo pidemmät pyhät, silloin yleensä pörssissä on hiljaisempaa, ja toki siinä oli vapaa-päiväkin välissä, mutta mikään ei sinänsä muuttunut, eli eilen viimeksi tehtiin kaikki aikojen huiput tuolla SP500 puolella, ja sama vakaa trendi tässä jatkuu, eli ei oikeastaan ole mitään raportoitavaa tältä suunnalta, että kaikki dipit on ostopaikkoja, kunnes toisin todistetaan, ja pitkään aikaan ei olla tultu osumaankaan tähän 20 emaan, eli taas seuraavan kerran, kun siellä käydään, niin se voi osoittaa ihan hyväksi ostopaikaksi. Ja nyt tähän meillä on ensimmäinen kvartaali takana, eli käytännössä voidaan katsoa sitä ensimmäisen kvartaalin kehitystä. SP500 nousi hieman yli 10% tuossa ykköskvartaalin aikana, ja näitä yli 10% kvartaalinousuja, ekan kvartaalin nousuja ei ole nähty kuitenkaan hirveän monia, koska katsoo SP500 pitkää historiaa, ja yleensä on vaan kertonut siitä, että kun vuoden alku on vahva, niin myös loppuvuosi on erittäin vahva, eli yli 90% noista havainnoista, kun nähdään näin vahvaa nousua alkuvuodesta, niin ne seuraavat 3 kvartaalia tuppaa olemaan aika vahvoja kanssa. Ja itse asiassa tässä kävi semmoinen harvinainen keissi vielä, että meillä on 2 peräkkäistä yli 10% kvartaalia nyt tässä kirjoissa, koska myös 4. kvartaali oli yli 10% nousu tuolla SP500 puolella. Ja silloin, kun ollaan nähty 2 peräkkäistä yli 10% kvartaalia, niin tässä löytyy historiasta vain 7 kappaletta, niin kertaakaan ei olla sitten seuraavan 12 kuukauden aikana laskettu. Oikeastaan muissa tutuissa indekseissä ei olekaan sen ihmeellisempiä tapahtumia, mutta jos kurkataan tänne Helsinkiin, niin täällä on jonkunnäköistä toivon pilkahdusta ehkä nähtävissä. Eli toi alkuvuoden luisu kääntyi eka tuommoiseksi sivuttaismenoksi ja sen jälkeen ollaan muutaman päivän ajan tässä jo yritetty hieman nousuakin ja käytännössä ollaan nyt kaikkien liukuvien keskiarvojen päällä ja tässä pientä toivonpilkahdusta näkyy kyllä, että näyttää siltä, että maailmalta tulee ihan hyvää dataa, niin etenkin sieltä Suomelle tärkeästä teollisuustuotannosta. Jos se lähtee vetämään globaalisti, niin nämä Suomen hyvin teollisuuspainotteiset firmat niin hyötyy siitä. Eli kyllä tässä jonkunlaista niin kuin positiivista kehitystä näkyy ehkä tänne Helsinkiinkin. Toki sitten kun zoomataan vähän niin kuin ulospäin, niin nähdään, että kuinka alhaalla täällä ollaankaan. Eli periaatteessa tuo nousu, mikä nyt ollaan nähty, niin se on ollut ihan vahva tuo pomppu, mutta nyt tarvittaisiin seuraava leikki ylöspäin tuolla, jotta tämä alkaisi tämä tekninen kuva paranemaan. Mutta se tosiaankin, jos noustaan tänne edellisten joulukuun ja alkuvuoden huippujen yläpuolella, niin sen jälkeen nämä kaikki liukuvat keskiarvot alkaa aika nopeasti näyttämään aika hyvät sen jälkeen. Eli tässä voi periaatteessa olla kyllä kehittymässä se potentiaalinen nousutrendi tänne Helsinkiinkin. No onko tämä Helsingin lisäksi jotain muutakin tämmöistä mielenkiintoista nostoa tähän? Voitaisiin oikeastaan katsoa öljyä pitkästä aikaa. Täällä tosiaankin on kehittymässä tämmöinen potentiaalinen uusi nousutrendi. Eli öljyhän tosiaankin tuon 22 kevään jälkeen oli pitkään vahvassa laskussa ja se toisaalta auttoi myös niin kuin inflaatiotilannetta. Mutta nyt nämä öljyn liikkeet, mitkä on aika radikaaleja ollut kyllä, niin joulukuun pohjalta ollaan tultu nyt yli 25% ylöspäin öljysuhteen. Ja tämä aika suoraan korreloi myös sitten noiden polttonesteiden kanssa tuolla inflaatiokorissa, mikä sinällänsä on taas niin kuin huono uutinen ehkä inflaation kannalta. Eli nyt kun me toivottaisiin, että niitä uusia inflaatiopaineita ei mistään syntyisi, niin tämä on yksi semmoinen selkeä erä, joka vaikuttaa kyllä siellä niin kuin inflaatiokorissa jonkin verran. Eli jos tämä vahvasti nousee, niin se kyllä näkyy hieman sillä puolella. Toisaalta taas sitten se öljyn hinnan nousu yleensä ei ole missään nimessä taas niin kuin maailmantalouden näkökulmasta negatiivista. Eli silloin, jos oletettaisiin, että kasvu on hidastumaan päin, niin öljy ei olisi tämmöisessä vahvassa nousussa. Et siinä mielessä se kertoo ikään kuin siitä, että kasvu on aika vahvaa, mutta sitten jos se taas säteilee liikaa, etenkään tämmöisessä yhtään niin kuin hauraassa inflaatiokuvassa, niin se voi olla niin kuin negatiivinen vaikutus kuitenkin sitten taas, jos mietitään niitä keskuspankkien koron laskuja. Eli tämä nyt tulee jo osittain näkymään tuossa maaliskuun inflaatioraportissa ja toki myös sitten tässä huhtikuun inflaatioraportissa, jos öljyn hinta pysyttelee korkealla tai etenkin jos se vielä jatkaa ylöspäin tästä. Pitkänä perjantaina saatiin taas lisää inflaatiolukuja, eli tämä Fedin lemppari PCE-inflaatio tuli julki, ja siinä ei nyt oikeastaan varsinaisesti tapahtunut mitään teknisesti ottaen pientä nousua, mutta kuten graafistakin näkyy, niin aika merkityksitön nousu kumminkin tällä isossa kuvassa.
Kyllä, eli tässä näkyy aika hyvin, miten tuo inflaatio-ongelma on taustapeilissä. Ja itse asiassa, jos katsoo tarkkaan tätä lukua, että mikä se oli, niin se oli tosiaan 2,451. Eli pyöristyy 2,5, mutta hyvin lähellä sitä, että pyöristyy sinne 2,4, mikä niin kuin viime jaksossa katsottiin, niin oli käytännössä se, mikä oli Fedin vuoden lopun tavoite, eli PCI-inflaatio. Eli käytännössä me ollaan suurin piirtein siellä Fedin tavoitteessa inflaation suhteen tälle vuodelle. Ja sitten voisi sanoa, että oikeastaan tämä inflaation kannalta hyvä uutinen. Ja jos jatketaan hyvien uutisten linjalla, niin teollisuustuotantokin Jenkeissä on kääntynyt kasvuun. Kyllä, viimeisen viikon aikana ollaan saatu itse useimmistakin maista, muun muassa jopa Kiinasta aika hyviä uutisia teollisuustuotannon suhteen. Siellä on ostopäällikköindeksit ylittänyt odotuksia, kääntynyt takaisin kasvun puolelle. Jenkeissäkin tämä ISM-indeksi kääntynyt ensimmäistä kertaa 1,5 vuoteen takaisin yli 50, eli sinne kasvun puolelle. Ja oikeastaan koskaan ei olla nähty, että oltaisiin pysytty tuolla alle 50 yli 1,5 vuotta ilman, että oltaisiin mennyt taantumaan. Eli tämäkin vaan on yksi taas näistä niin kuin indikaattorista, joka kertoo siitä, että kun se taantuma ei koskaan tullut, niin nyt alkaa näyttämään siltä, että aletaan kääntymään nousuun ja uudestaan kasvuun niilläkin sektoreilla, missä sitä heikkoutta on eniten näkynyt tässä viimeisen 1,5 vuoden aikana. Viime jakso oli tullut kommentti siitä, että kun meillä on nyt ollut viime pari jaksoa tässä siitä, että tämä demograafinen muutos maailmassa globaalisti on sellainen negatiivinen asia, mutta sitten sulla on kumminkin tällä markkina- ja makronäkemysslaidilla demograafinen boosti positiivisella puolella. Mikä tämä ristiriita nyt tässä oikein on? Ja katsojakin siellä, joka kyseli, niin haluaisi tietää, että mikä homma? Joo, otetaan nyt vielä kolmanteen jaksoon putkeen tästä demografisesta muutoksesta, koska tämä on oikeasti niin kuin pidemmällä aikavälillä mun mielestä todella merkittävä asia, mistä puhutaan aivan liian vähän. Ja jotta vielä niin kuin terotetaan ja selkeytetään tätä konseptia, niin puhutaan tästä vielä yhden jakson verran. Ja tosiaankin tuossa mun makro- ja markkinanäkemyksessä yleensä nämä on aika jenkkikeskeisiä nämä asiat, koska itse seuraan nimenomaan SP500-indeksin kehitystä ja ennustan osakemarkkinoita nimenomaan sen indeksin kehityksen kautta, jolloin tietenkin se jenkkidata keskeisyys niin kun on niin kuin kaikista tärkeintä. Ja Jenkeissähän tilanne on niin kuin monella tapaa siinä demografisen puolella hyvä, eli siellä toisin kuin länsimaissa ja Kiinassa väestö ja työikäinen väestö jatkaa kasvuaan tästä seuraavien 10 vuosien aikana. Ja samaan aikaan tämä demografinen boosti, mihin tässä erityisesti viitataan, on se, että toi eläköityvä iso sotien jälkeinen sukupolvi on äärimmäisen varakas ja tuommoista eläköityvää noin varakasta sukupolvea ei olla aikaisemmin nähty. Ja myös nykyään, kun eletään paljon pidempään, niin sieltä tulee ikään kuin vielä niin kuin boostia sitä kautta, että vaikka eläkeikäisten määrä kasvaa ja työikäinen väestö ei välttämättä kasva niin kovaa kuin aikaisemmin, niin edelleenkin sitä kulutusta tulee sieltä niin kuin eläköityneen väestön kautta myös. Eli tässä on niin kuin useampi leijeri, mitä pitää ottaa huomioon. Eli käytössä meillä on niin kuin yksi, mitä voidaan tarkastella, on se työikäinen väestö. Sitten meillä on se koko väestö, joka kuitenkin niin kuin kaikki heistä kuluttaa jollain tasolla enemmän tai vähemmän. Ja sitten tässä globaalissa kontekstissa tärkeää on myös se, että esimerkiksi, että mikä se Aasian ikään kuin nousupotentiaali siellä vielä on, eli kuinka paljon sieltä köyhyydestä ihmisiä nousee vielä keskiluokkaan ja se kuluttaminen siellä nousee huomattavasti sitä kautta. Eli kun me katsottiin toisessa jaksossa sitä, että sieltä nousee vielä yli 1,000 miljoonaa ihmistä Aasiassa sinne keskiluokkaan, niin se on positiivinen asia, mutta itse asiassa, jos sitä vertaa niin kuin siihen, että mitä viimeisen 10 vuoden aikana on tapahtunut, se on itse asiassa pienempi määrä, mitä tässä niin kuin seuraavan, tai se taisi olla vuoteen 2030 mennessä ihmisiä nousee sinne keskiluokkaan. Että se periaatteessa se vielä niin kuin, se sama kehitys jatkuu siellä, vaikka sekin itse asiassa hidastuu. Eli se nyt ei ole mikään niin kuin merkittävä boosti taas niin kuin maailmantaloudelle, koska sitä kehitystä me ollaan nähty tässä jo oikeastaan niin kuin 20 vuotta, että se aasialainen väestö nousee sinne keskiluokkaan ja se ennemminkin pikkuhiljaa vaan kääntyy hitaammaksi ja hitaammaksi. Eli siinä pointtina oli oikeastaan se, että korostetaan sitä, että missä sitä kasvua tulee olemaan tässä seuraavan 10 vuoden aikana ja missä sitä ei tule olemaan, koska me nähtiin siinä samassa, että niin kuin Euroopassa keskiluokka kääntyy itse asiassa laskuun tässä seuraavan 10 vuoden aikana ja se on erittäin huolestuttavaa taas. Mutta katsotaan vielä pari havainnollistavaa kuvaa ja lähdetään siitä syntyvyydestä, koska tosiaankin nykysyntyvyydellä maailmassa väestö kääntyy hyvinkin nopeasti laskuun, etenkin meillä täällä Euroopassa, myös Kiinassa ja Suomessahan tilanne on yksi heikoimmista. Eli jos katsotaan sitä Suomen syntyvyyslukua 1,26, niin mitä se tarkoittaa? Jos ajatellaan sitä,
että meitä on nyt 100 ihmistä, sanotaan vaikka, että meidän sukupolveja, milleniaaleja, ja me tällä syntyvyysluvulla saadaan lapsia 63 kappaletta, ja mitä se tarkoittaa sitten niin kuin seuraavaan sukupolveen siitä. Eli jos mietitään siitä, että meidän ikäiset saa ehkä nyt suurin piirtein tässä iässä lapsia, ja meidän lapset sai sitten suurin piirtein 30 vuoden päästä lapsia, niin mitä se tarkoittaisi, että kuinka paljon siihen sukupolveen enää syntyy. Niin sinne syntyy enää 40 lasta sitten siihen seuraavaan sukupolveen. Eli 140 mennään periaatteessa näinkin nopealla temmolla, ja se on niin kuin eksponentiaalista käytännössä se lasku tuossa, niin se vaan havainnollistaa sitä, että kuinka pahassa jamassa nyt ollaan, että tästä ollaan niin kuin pitkään puhuttu, mutta nyt se itse asiassa alkaa kääntymään vasta meillä Euroopassa ja Kiinassakin. Eli jos katsotaan sitä parhaassa työiässä olevaa väestöä USAssa, Euroopassa, Japanissa ja Kiinassa, eli 25-64-vuotiaita, niin nähdään, että tuo käännöshän on tapahtunut jo yli 5 vuotta sitten. Ja nyt ollaan menty jo väärään suuntaan jonkun aikaan, mutta se merkitys ei välttämättä vielä näy sitä kautta, että väestö kokonaisuudessaan näissä 4 maassa kasvaa. Samaan aikaan ne maantieteelliset erot on myös ihan selkeitä, ja tällä seuraavalla graafilla hyvin näkyy, että kuinka paljon ne poikkeaa toisistaan. Eli tässä näkyy käytännössä jenkkien vahvuus, eli se tulee jatkamaan erittäin vahvana pidemmän aikaa, kunnes ehkä tuossa 40-luvulla se pikkuhiljaa tasaantuu sitten toi jenkkienkin työikäisen väestön nousu. Eli nyt kun meillä on työikäinen väestö vähentynyt, niin sehän tarkoittaa sitä, että on vähemmän niin käsipareja töissä, mutta se, että sitten kun koko väestö kääntyy laskuun, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä on vielä lisäksi vähemmän kysyntää, ja sitten nämä asiat yhdistettynä, ne ei ainakaan kuulosta siltä, että maailman talouden kasvu olisi mitään hirveän kovaa ainakaan siinä vaiheessa, että jos työikäinen väestö sekä kysyntä ja kaikki muu koko ajan pienenee ja supistuu. Joo, ehdottomasti. Etenkin jos jatketaan tarkastelua nimenomaan näissä maissa ja alueilla, mistä puhuttiin, eli Jenkit, Eurooppa, Kiina ja Japani, niin nähdään, että se väestön kääntyminen laskuun näillä 4 alueella lähestyy erittäin huolestuttavasti. Ja harkoin tuossa, että se on tuossa vuoden 2026 tienoilla suurin piirtein. 6 lakipiste saavutetaan ja sen jälkeen ollaankin sitten pudotuksessa. No miten tämä tilanne näyttäytyy sitten Suomessa? No siinä mielessä heikolta, että jos miettii, että mitä suomalaisten yritysten päämarkkina-alueet on, Eurooppa, Jenkit, Kiina, niin tilanne näyttää aika heikolta sen suhteen, että väestö kääntyy laskuun näillä alueilla ja sitä kautta ei voi olla vaikuttamatta sitten kysyntätilanteeseen pidemmässä juoksussa. Jos katsotaan ihan vielä Suomi-spesifiä väestöennustetta, niin tämän mukaan Suomessa väestö kääntyisi laskuun itse pikkasen myöhemmin, eli tiedetään, että työikäinen väestö on Suomessa kääntynyt laskuun tuossa jo noin 15 vuotta sitten, mutta vasta tuossa 2030 korvilla kääntyy sitten väestö lukumäärällisesti laskuun. Eli siihen on vielä muutama vuosi aikaa, mutta loppupeleissä kyllähän tuo 6 vuotta menee aika nopeasti tässä ihan siivillä kuitenkin. Ja jos miettii osakkeita taas, niin niiden pitäisi heijastella niitä kaikkia tulevia tuottoja ja kassavirtoja. Eli siitä näkökulmasta niin näitä pitää alkaa peilaamaan pikkuhiljaa. Ja etenkin jos niin kuin mietitään jotain niin kuin hyvin yksinkertaista yhtiötä, jonka liiketoiminta on vaikka myydä kännykän liittymiä tai myydä ruokaa Suomessa, niin miettii niin kuin niitä kasvutekijöitä, joita näkyy tässä taustalla. Ja miten se vaikuttaa sitten se, että väestö kääntyy oikeasti laskuun tuommoisten yhtiöiden kohdalla, jolla käytännössä pääasiallinen tapa kasvattaa sitä myyntiä on se, että niitä suita tulee lisää ruokittavaksi tai tarvitaan lisää matkapuhelinliittymiä sen takia, että ihmisiä tulee lisää, koska jokaisella ihmisellä nyt on jo kännykkäliittymä, niin sitä ei tarvita muuten uutta, jos ihmisiä ei tule lisää. Niin täällä on aika merkittäviä vaikutuksia sitten kyllä niin kuin yhtään pidemmällä aikavälillä ja niitä on hyvä alkaa miettimään jo osakesijoittajankin tällä hetkellä. Tämä tilannehan ei vaikuta oikeastaan kenenkään puolesta hirveän hyvältä, että jos miettii, että tämä väestönkasvu suoraan vaikuttaa yrityksiin, mikä nyt sitten vaikuttaa totta kai sitä kautta myös yksilöihin ja kuluttajiin, mutta sitä kautta myös varmasti myös reaaliomaisuuteen, kämppien hintoihin ja muuhun, että silloin kun on kysyjiä vähemmän, niin silloin myöskään, ja jos se tarjonta on pysynyt samana, niin kysyntä-tarjontabalanssi, niin kuin hyvin kaikki uraanitietäjät tietää, niin sillä on vaikutusta. Eli nyt sitten kun täällä Suomessakin varsinkin kun väestö pienenee hirveätä vauhtia, niin meillähän on muutenkin jo kämppien hinnat lähtenyt laskuun, mutta se, että jos meidän kämppien ostajat lähtee vielä kovempaan laskuun, niin me jäädään tänne nyt tyhjien kämppien kanssa. Joo, se on ongelma etenkin Suomen koko maan mittakaavassa ja se me tiedetään, että sitten tosiaankin on 15 vuotta siitä, kun
työssä käyvien määrä kääntyi laskuun ja kohta aletaan lähestymään sitä pistettä, että väestö kääntyy laskuun, niin pahoin pelkään, että asuntojen reaalihinnat koko maassa nimenomaan, niin on saattaneet tehdä sen lopullisen huipun ja koskaan ei enää palata noihin vanhoihin huippuihin. Jos katsoo noita omakotitalo- ja rivitaloasuntoja, itse asiassa huiput on tehty tuossa 2010-luvun alussa ja sen jälkeen niissä ollaan nähty oikeastaan aika tasasta laskua viimeiset 10 vuotta, kunnes sitten nyt viimeisen parin vuoden aikana ollaan tämä romahdus nähty, kun asuntojen hinnat on rajummin tullut tonttiin. Kerrostaloasuntojen suhteen taas, joita tietysti on enemmän niissä halutuimmissa kasvukeskuksissa, niin hintojen nousu reaalisesti on kuitenkin jatkunut tuossa 2010-luvulla. Toki se on ollut aika hidasta oikeastaan, että reaalihinnat ei kuitenkaan hirveästi ole noussut ja nyt toi tiputus, mikä nyt viimeisen parin vuoden aikana ollaan nähty, niin tuossa voi mennä todella pitkän aikaa, jos koskaan saadaan sitä enää kiinni, mutta kokonaisuutena niin tämä näyttää aika heikolta noin niin kuin reaaliomaisuuden näkökulmasta. Ja toki alueellisia eroja tulee olemaan todella merkittävästi. Et jos kaikki pakkautuu tänne Etelä-Suomeen, Helsingin asuntojen hinnat hyvinkin voi reaalisestikin jatkaa kasvussa, samoin kuin muissa isoimmissa kaupungeissa. Mutta väestökehitys tulee näyttelemään iso rooli siinäkin. Jos katsotaan ihan tarkkaan vielä pääkaupunkiseudun asuntojen hintatilannetta, ja pahoittelut hieman epäselvästä graafista, mutta tässä näkyy hyvin tuo reaalihinta ja sen kehitys, eli ei täällä PK-seudullakaan loppupeleissä tuo reaalihinta tuossa 2010-luvulla noussut mitenkään radikaalin vahvasti, ja nyt tuo tiputus, mikä ollaan nähty, ja tämä on vielä 6 kuukautta vanha graafi, sen jälkeen ollaan tultu pikkasen alaspäin, niin aletaan lähestymään reaalihinnoissa mitattuna noita finanssikriisin pohjia, eli kovin on syvä tämä lasku ollut täällä PK-seudullakin, joka varmaan on kaikista näistä kaupungeista se elinvoimaisin ollut ja parhaiten pitänyt hintoja kuitenkin. Me kun täällä Traders Clubissa yritetään löytää niitä parhaita pelipaikkoja pörssistä, niin miten tämä kaikki nyt sitten vaikuttaa sijoittajiin, meihin ja katsojien tuolla toisella puolella? Oikeastaan tämä semmoinen niin kuin yleinen varoitus kaikille sijoittajille, oli sitten osakesijoittajia, asuntosijoittajia tai oikeastaan niin kuin mitä vaan reaaliomaisuutta omistavia henkilöitä, että kannattaa miettiä, että miten nämä muutokset, mitä me tullaan näkemään tässä seuraavan 5-10 vuoden aikana, tulee vaikuttamaan siihen kokonaisuuteen ja toimitaan ennemmin etukäteen kuin sitten liian myöhään, kun ne potentiaalisesti vahvat vaikutukset alkaa näkymään jo siellä peruutuspeilissä, eli toisin sanoen hinnat on tullut sitten jo mahdollisesti alaspäin niissä omaisuusluokissa ja erissä, joihin nämä vaikutukset osuu kaikista vahviten. Näihin mukaviin tunnelmiin on kiva lopetella ja me jäädään tänne syömään tätä synttärikakkua ja synkistelee vielä vähän lisää. Ja luvattiin viime viikolla sitä kysy mitä vaan liveä Traders Clubin osalta, mutta niin kuin ehkä olette jotkut kuulleetkin Juka äänestä, niin hän ei nyt ihan parhassa iskussa pikku flunssan poikasta tuossa, niin siirrytään viikolla eteenpäin. Eli ensi viikolla ottakaa ne kaikki somekanavat seurantaan, koska mä veikkaan, että TikTokki, IG, niin sinne tulee liveä. Ja sitten siellä voi sitten kysyä ihan mitä vaan meiltä, kun täräytetään livet käyntiin siinä ensi viikon kuvausten aikana. Eli tiistaina noin kello 3 aikoihin sanoisin, niin pistetään livet käyntiin. Mutta ei kai tässä sen kummempaa muuta kuin pistäkää taas peukkua vähintäänkin 5-vuotisen taipaleen kunniaksi. Muistakaa pistää kanavaa tilaukseen, jos ette sitten jostain syystä ole vieläkään tehnyt tämän 5 vuoden aikana. Meillä tulee muitakin hyviä videoita tänne Nordnet Suomen YouTube-kanavalle ja sitten kommentoikaa vaikka onneksi olkoon tai jotain muuta, niin Google-algoritmit tykkää niin päin pois. Nähdään ensi viikolla ihan normaali tapa. Hyviä tradeja. Moro. Tervetuloa 5-vuotisjuhlajakson pariin. Täällä Tuomalainen. Okei. No tämähän lähti. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.